No tuossa kuusee, se on kilpailu nähdä sitten muutossa, jossa on kolme tekstikohtaa lihapoikkuna esitetty. Muutoksina pyydän hetkinen. Näkyy kunnolla. Tässä semmoinen virhe, että kevään 2013 ei täydennetty, että se tuota, niin tuosta puolisi. Mutta tässä kohdassa kaksi, kun turnauksia haetaan, niin nämä lisäyshakemuksissa on alustavasti ilmoitettava kilpailun tuomarilla tai vähintään turnausjohtajan pätevyys. Esitetään tähän lisättäväksi tukemaan nimenomaan tätä niin toimitsijatilanne-asiaa tässä. Onko tähän kommentteja? Ei kommentteja, sinänsä hyvin luonteva asia. Sitten toinen kohta. Kohdassa 9. Sitten mikäli on jotakin ongelmaa, Topi. Niin, se, jos on kohtaan kolmonen, niin siinä voisi ottaa tämmöisen termi täsmennyksen. Siinä puhutaan laskentamaksusta ja kahdessa kohdassa. Se on turnausmaksu nykyään, joo. Joo, muutetaan se sellaiseen muotoon, joka on nykypäätös termi. Se ei nyt ollut etukäteen tässä esillä, mutta termin päivitys, olisikohan se hyväksyttävää kaikille. Hyvä. Sisältöhän ei muutu tässä varsinaisesti. Niin, se on vaan. Eikä tuossa kun on laskentamaksu termi, niin nykyään se on turnausmaksu. Eikä tämä ole vanha termi niin käytössä. Kahdessakin kohtaa, jos on toinen. Sisältö ei muutu, mutta termi päivittyy ajan tasalle. Voiko meidän hyväksyä? Jos ei kukaan vastusta, niin sehän on sillä se. Sitten oli tämä kohta 9, eli kun turnauksissa sattuu ja tapahtuu, niin lisäys kaikki kilpailussa annetut huomautukset ja varoitukset. Niiden syyt on ilmoitettava tuollaisen ilmoittamisessa, jotta saadaan nämäkin asiat sitten hallitusti kokonaisuutena liiton tietoa mahdollisia jatkotoimenpiteitä varten. Tällainen lisäys. Onko kommentteja? Puheenjohtaja, nyt on voi lukea silleen, että millainen tuloksetilo otetaan vai silloin tuloksetilo otetaan liiton. Niin kuin ilmoitetaan liitolle, on se, mitä tässä on tarkoitettu. Joo, kyllä. Se voisi olla ihan hyvä tulosten ilmoittamisen, tai tulosten liitolle, Jack-liiton ilmoittamisen yhteydessä tarkennettu tekstin esitys. Sopiiko kaikille? Kiitos. Ja kolmas kohta, niin tarkennus tai lisäys myöskin pöytäkirjojen suhteen. Eli voitte tasotuloksia, jos valtiolta on välittömästi pelin päätettyä ilmoitettua pelin tuloskilpailutoimintoa, edettävä jollekin kilpailutoimintoon jäsenen selvästi luettavissa oleva pöytäkirja. Ja lisäys on molemmat pelaajat ovat vahvistaneet oikeaksi nimikirjoituksellaan. Se on ihan hyvä. Asia on meillä. Sitä ei esiin sitä tekstiä ei aikaisemmin ollut, tämmöinen lisäys myöskin. Pieni tarkennus jälleen, mutta oikeaan suuntaan. Onko Jonne? Sehän on itse asiassa jossakin säännöissä olevan muutoksen kirjaamisesta tähän. Ja juuri näin. Hyväksyttäneen, oliko Topilo tähän? No sitten tämä on pari semmoista sanakorjausta kohdassa 16. Varamiehistä ja sanoisin, että se voi olla varapelaaja. Mitä naisia sinäkin on? Jumalaista, missä kohtaa se on? Varapelaaja, takkitermi. Ja sitten 18. Joo, katsotaan sitä ensin. Onko varamieheen liittyykö siihen jotakin käsitteenä? Onko varapelaaja?
ei ole sakkisäännössä, ei ole tuomioisessa versiossa. Niin, siis se oikein tätä päivää. Siis siinä englanninkielisessä versiossa se tarkoittaa mies molempia osa sukupuolia, mutta... Niin, reserve layers. Niin, mutta suomalaisessa niin ei ole sitä. Tämäkään ei muuta siis tekstin tarkoitusta, vaan ainoastaan korjaa termiä. Onko hyväksyttävissä? Kiitoksia. Sitten Topila oli kappaleessa 18 vielä tarkka huomio. No, siellä on semmoinen yhdistys, jota ei ole olemassa enää, eli SLU, Suomen liikunta ja urheilu. Nykyään teidän nimensä on Valo. Joo. Kansallisuuden kannalla, mutta mikä on oikea taho? Noudatetaan kansallisesti hyvä. No tuossa on otsikkona Suomen kilpailumäärä. Tähän ei nyt liity kansainvälinen. Joo, ollaan Suomessa joka tapauksessa. Nyt SLU Valo vai Olympiakomitea? Sovi. Jos jätetään se Valo sieltä pois ja pannaan Suomessa yleisesti noudatettavia yleisesti, kun ne on lajikohtaisia. Se on sellainen, mistä on havaitsemme, voidaan varmoittaa siitä. Se on sillä tavalla, että se on yleinen osa ja sitten se on lajikohtaisia. Niin, se on lajikohtaisia. Laissa noudatettavia doppisääntiä eikä yleisiä, niin se olisi uskaa. Puheenjohtaja. Otetaan Jouni ja Joonsa. Vaikka SLU onkin lakannut kolmasta, niin kuten todettiin, Suomen Shackliitto ei ole Valon jäsen. Joten kehottaisin, että tällä kertaa jätetään tuo teksti mukaan. Tuossa on paljon viisautta. Mulla on se kirjainen, jossa nämä doping-säännöt on. Ja ne on eritelty siinä kirjaisessa, joka on Olympiakomitean hyväksymä. Niin ne on eritelty, että missä lajissa mikin aine on kielletty. Ja muun muassa kofeiini, joka on luokiteltu kielletyksi aineeksi, niin sitä ei Shakin kohdalla ole kielletty. Alkoholia ei tiedetty Shakin kohdalla, mutta ampumisessa on. Ampumisessa on esimerkiksi. Mä esitän yhteen, ei kosketa tähän tässä kokouksessa. Palataan siihen keväällä tarkemmin, niin ei hämmennetä tätä ehkä nyt tarkemmassa tässä kohtaa. Se idea tästä säilyy kuitenkin kautta liittyen tässä paikassa. Hienoa, oliko tähän? Mä luin tätä Shakin kilpailumääräyksiä, niin täällä on kyllä paljon muutenkin tämmöisiä. Ei mennä siihen tässä kokouksessa. Eli hallinto pitäisi ehkä korjata, että näin ehkä syytä käydä tätä läpi kokouksessa. Hyvä. Ja niin, ehdotuksia mielihyvin otamme vastaan. On tässä. Pannaan hallitukseen. Hienoa. Kohta 6b käsitelty, kiitoksia, hyväksytty. Sitten tullaan hallituksen jäsenten ja tilintarkastajien palkkioista päättämiseen ja hyväksytyssä budjetissahan siellä ei palkkiokohtaa ole ollut, mitä ole perinteisesti myöskään ollut tässä puheenvuoro. Joo, he on sitten taas yhden teemaan teloitus sitten työstä. Mennään niin kuin siellä käytännöllä tulkitsen näin. Kiitoksia. Hallituksen puheenjohtajan, varapuheenjohtajan valitseminen vuosiksi 2014-2015 verovuoroisten tilalle. Eli puheenjohtaja Tanulainen, varapuheenjohtaja Veikko Valo. Otetaan puheenjohtajan vaali ensin. Ja niin kuin todettu, niin en ole käytettävissä nyt jatkossa, kun olen siirtymässä tuonne Tanskan suuntaan nyt sitten enemmän ensi vuoden aikana.
kiitän näistä kahdesta hyvin mielenkiintoisesta vuodesta tässä kohtaa. Puheenjohtaja, kandidaatti. Jorse ja no, tamperelaiset ovat kuulemma saaneet suostumaan Jaakko Mäntyniemen ehdokkaaksi. Siitä eilen soitettiin mulle, että häntä on pyydetty jo kahtena aikaisempanakin vuonna, mutta hän silloin hän on kieltäytynyt, mutta nyt ilmoitti suostumisen. Tamperelaiset ehdottavat siihen Jaakko Mäntyniemen. Jaakko Mäntyniemen on esitetty. Ja pojan teki vielä edetty. Anteeksi, me lähdet myös ehdottomasti. Ehdottomasti myöskin Jaakko Mäntyniemen. Muita puheenvuoroja tässä puheenjohtajan kandidaattivaalissa. Jos ei ole, niin yksimielisesti Jaakko Mäntyniemi, puheenjohtaja Suomen Sakkiliitto 2014-2015. Kielitaito, kansallinen avoimuus.